Kuultuaan tästä, Jeesus lähti veneellä autiolle seudulle yksinäisyyteen. Mutta tieto levisi, ja kaupungeista lähti paljon väkeä maitse hänen peräänsä. Kun hän veneestä noustessaan näki kaikki nämä ihmiset, hänen tuli heitä sääli ja hän paransi kaikki sairaat. Illan suussa opetuslapset menivät hänen luokseen ja sanoivat, tämä on asumatonta seutua ja päivä on jo pitkällä. Lähetä ihmiset pois, että he menisivät kyliin ostamaan itselleen ruokaa. Mutta Jeesus sanoi, ei heidän tarvitse mihinkään mennä. Antakaa te heille syötävää. Ei meillä ole mukana muuta kuin 5 leipää ja 2 kalaa, he vastasivat. Tuokaa ne tänne minulle, sanoi Jeesus. Hän käski väkijoukon asettua nurmelle. Sitten hän otti ne 5 leipää ja 2 kalaa, katsoi ylös taivaaseen ja lausui kiitoksen. Hän mursi leivät ja antoi palat opetuslapsille, ja opetuslapset jakoivat ne väelle. Kaikki söivät kyllikseen, ja tähteeksi jääneitä paloja kerättiin 12 täyttä korillista. Syömässä oli noin 5000 miestä, ja lisäksi naisia ja lapsia. Heti sen jälkeen Jeesus käski opetuslasten nousta veneeseen ja mennä vastarannalle edeltäkäsin, sillä aikaa kun hän lähettäisi väen pois. Kun ihmiset olivat lähteneet, hän nousi vuorelle rukoillakseen yksinäisyydessä. Illan tultua hän oli siellä yksin. Vene oli jo hyvän matkan päässä rannasta ja ponnisteli aallokossa vastatuuleen. Neljännen yövartion aikaan Jeesus tuli opetuslapsia kohti kävellen vettä pitkin. Kun he näkivät hänen kävelevän järven aalloilla, he säikähtivät ja huusivat pelosta, sillä he luulivat näkevänsä aaveen. Mutta samassa Jeesus jo puhui heille. Pysykää rauhallisina, minä tässä olen, älkää pelätkö. Silloin Pietari sanoi hänelle, Herra, jos se olet sinä, niin käske minun tulla luoksesi vettä pitkin. Tule, sanoi Jeesus. Pietari astui veneestä ja käveli vettä pitkin Jeesuksen luo. Mutta huomatessaan, miten rajusti tuuli, hän pelästyi ja alkoi vajota. Herra, pelasta minut, hän huusi. Jeesus ojensi heti kätensä, tarttui häneen ja sanoi, vähäinenpä on uskosi. Miksi aloit epäillä? Kun he olivat nousseet veneeseen, tuuli tyyntyi. Ja kaikki, jotka veneessä olivat, polvistuivat hänen eteensä ja sanoivat, sinä olet todella Jumalan poika. Päästyään järven yli he nousivat maihin Genesaretissa. Kun seudun ihmiset huomasivat, kuka oli tullut, he lähettivät sanan joka puolelle, ja niin kaikki sairaat tuotiin Jeesuksen luo. He pyysivät saada edes koskettaa hänen viittansa tupsua, ja kaikki, jotka sitä koskettivat, parantuivat. Silloin Jeesuksen luo tuli Jerusalemista fariseuksia ja lainopettajia. Miksi sinun opetuslapsesi rikkovat isien perinäissääntöjä, he kysyivät. Hehän eivät pese käsiään, kun rupeavat syömään. Jeesus vastasi heille, miksi te itse rikotte Jumalan käskyä perinnäissäännöillänne? Jumala on sanonut, kunnioita isäsi ja äitiäsi, ja joka kiroaa isänsä tai äitiään, häntä rangaistakoon kuolemalla. Mutta te opetatte, että jos joku sanoo isälleen tai äidilleen, sen mitä sinun piti minulta saada, olen luvannut uhrilahjaksi, hänen ei enää tarvitse kunnioittaa isänsä tai äitiänsä. Näin te olette perinnäissäännöllänne tehneet tyhjäksi Jumalan sanan. Te tekopyhät.
Oikein Jesaja teistä ennusti, kun hän sanoi, tämä kansa kunnioittaa minua huulillaan, mutta sen sydän on kaukana minusta. Turhaan he minua palvelevat, kun opettavat oppejaan ihmisten tekemiä käskyjä. Jeesus kutsui väkijoukon luokseen ja sanoi, kuulkaa ja ymmärtäkää. Ei ihmistä saastuta se, mikä menee suusta sisään. Se ihmisen saastuttaa, mikä tulee suusta ulos. Silloin opetuslapset tulivat hänen luokseen ja sanoivat, tiedätkö, että fariseukset suuttuivat sinuun, kun puhuit noin? Hän vastasi, jokainen istutus, joka ei ole minun taivaallisen isäni istuttama, revitään juurineen pois. Älkää välittäkö heistä. He ovat sokeita, sokeiden taluttajia. Ja kun sokea taluttaa toista sokeaa, molemmat putoavat kuoppaan. Pietari sanoi hänelle, puhuit vertauskuvin, selitä meille mitä tarkoitit. Jeesus vastasi, oletteko tekin yhä noin ymmärtämättömiä? Ettekö käsitä, että se, mikä menee suusta sisään, jatkaa kulkuaan vatsaan ja sitten se ulostetaan? Mutta se, mikä tulee suusta ulos, on lähtöisin sydämestä ja se saastuttaa ihmisen. Juuri sydämestähän lähtevät pahat ajatukset, murhat, aviorikokset, siveettömyys, varkaudet, väärät todistukset ja herjaukset. Nämä ne ihmisen saastuttavat. Ei se, että syö pesemättömin käsin.